Kyllä se on ihana mennä aina töihin. Kyllä minä niin tykkään työnteosta, että lähdetään käymään salilla. Joo, sain trukkikortin tänään. Aika kova juttu. Eihän se nyt mikään kova juttu, mutta kuitenkin kun ilmatteeksi sain, olisi maksanut joku 500 € vissiin muuten ja tolleen, niin oikein mukava. Huomenna jatkuu työt. Nyt salille. Mikä näitä australialaisia vaivaa, kun tuli valittaa salilla, että kun ei ole kenkiä jalassa, kun avojaloilla. Tosi kumma, kun ei pummin näköinen saa olla salilla, jos kumma. Tää paska reeni, peri. Oikeaan kauppaan. Tämä on siis K-Mart, joka täällä kaikki hinnat on niinku tosi halpoja. Tosi tämmönen lippalakki, niin $3. Star Wars. Herranjumala, saan kussin täältä vaatteita ja vielä Remingtonin shaverin, niin 70. Siis farkut, 2 teepaitaa, 2 uutta hattua, hyvä toinen ja boksereita, kaiken näköistä tuolta. Ihan älytön kauppa. Voin sanoa, että vähän kyllä tuli innostuttua, mutta kyllä sitä kannattaa tuommoisessa innostua, kun on hinnat kohilla. I bought one of these. Keep it. No. I guess. Do you find? Yeah. Bang. No. Mitäs tykkää, että meikä viiksistä? Päätin vähän laittaa uudenlaista tyyliä. No joo. Kyllähän sitä rankkoja nämä päivät on. Rankkoja päivät on, mutta. Onneksi sitä saa nukkuakin välillä, niin oikein hyvä. Jatkossa meikä pitää mennä duuniin tuntia aikaisemmin vielä, eli se on aina 5 aamulla heräytys. Melko työukko tahti, mutta rahaa tulee. Tänään oli ensimmäinen palkkapäiväkin ja tilille tupsasti $1,200, eli noin vahalle 1,000 €. Kyllä kelpaa. Pakko kyllä myöntää, on tämä... En minä tiedä. Tuntuu, että tämmönen vlogaaminen nyt tämänhetkisessä elämäntilanteessa, niin ei tämä oikein nappaa tälleen. Kun siis... Niin. Ei sitä ole niin mielenkiintoista kerrottavaa. Ihan niin tosi arkista touhua koko ajan, että... Silleen, että...
no hei, minäpä menen nyt paskalle. Ja sitten menen Jaskalle. Tuohon Jaskan luokse. Sitten mekä... Ei, mutta niin. Mä ajattelin laittaa tämän pätkän nyt tuohon Vegasiin vielä ja katsotaan mitä, onko meikä sanonut mitään fiksua tai mitään järkevää, niin tsekataan mitä tästä tulee.